yleensä Suomen hallitusta on hillinnyt veronkorotuksissa se, että siinä on pelko, että kaikki lähtee ulkomaille, niin kuin siinä tapauksessa. Selkein esimerkkihän on Suomessa tapahtuva viinaralli, esimerkiksi Viroon tai Latviaan, kun se kohotti yhdessä vaiheessa hieman alkoholiveroa, sitten se joutui laskemaan se. Ja koronaviruskaan ei ole sitä estänyt, että no, nettikauppa vaan kasvoi. Ja tämä pätee aika yleisesti vähän kaikkeen. Ja nythän oli tämä UPM:n kuulussa siinä, että se pisti niin kuin, no, tehtäitä kiinni. Ja se on alkanut nyt vähän huolestuttaa ihmisiä ja muitakin tässä vaiheessa. Pääministerikin itse asiassa lähti sinänsä ja vähän puhumaan tästä ja hieman höykytti UPM Ylellä ainakin siinä, että mutta kuinka uskottavaa sen sanomiset on tässä vaiheessa? No, se riippuu kai kuplasta, jossa ollaan. Ja tässä on nyt oikeasti niin kuin havaittu, että Suomessa niin kuin, no, viimeisin korotus oli se polttoainekulujen nostaminen. Tietenkin kun tavara liikkuu teillä, niin no, se kallistuu sinänsä siitäkin, että saadaan niin kuin satamiin asti ja sieltä ulkomaille ja asiakkaalle. Tietenkin se tuntuu Suomen maassa tämä. Samoin sitten nämä palkkakulut on merkittävät siinä. Itse asiassa kai tässä oli Iltalehden tuoreen juttu, että Suomessa paperityöläinen tienaa 5 100 € kuussa, Saksassa vaan 3 900. Eli kyllä tämä nyt etua antaa sille markkinoille. Ja Saksa on yksinkertaisesti myös lähempänä Keski-Euroopan markkinoita maantieteen takia. Suomi on käytännössä saari tietyltä osin. Joo, ainoa maa yhteys on Venäjälle, mutta no, pakotteet ja muut vastaavat, ja puhumattakaan musta vähän epäluotettavista tapahtumista, niin, ja puhumattakaan siitä, että Venäjän talous on mennyt vähän niin kuin, no, viemäriin, niin ei oikein hieno sitä vientiä sinne päänkään niin hirmuisesti mene. Mutta tämä verorasitus kaiken muun ohella on alkanut tuntua tässä vaiheessa. Niin kuin sanoin, siinä voisi olla tietynlainen pidike hallituksella Suomessa se, että niin, jos me korotetaan veroa liikaa, niin yritykset lähtee, koska ne ei pysty selviämään yksinkertaisesti. Suomessakaan ajateltiin, että korotetaan vielä vähän ja vähän, mutta siinä ne yritykset pyrkii selviytymään ja toivoo hallituksen vaihtoa ja siinä, että se vaihtuisi vähän se niin kuin veropolitiikka tässä vaiheessa. Mutta nyt alkaa tulla vähän pää vetävän käteen tässä vaiheessa, koska yritykset ne ei vaan yksinkertaisesti kestä tätä verotusta, minkä ne saa. Tietenkin hallitus koittaa keksiä ratkaisun tähän, että luvataan tukea tai muita vastaavaa, että niin, yritykset, jotka sitten tarvii tukea, niin sitten ruvetaan tukemaan. Otetaan niitä rahaa, että voidaan maksaa niille. Tietysti tässä on se kupla-ajattelu, että tässä on. Mutta tietenkin tässä ei ole isot yritykset luultavasti ainoastaan saa sitä. Tai sellaisia, jotka on tärkeissä kaupungeissa, joissa sopivat poliitikot sattuu olemaan. Joo, Sanna Marin, eikö se ole Tampereelta, että se varmaan koittaa omaa kun äänestys aluetta ja vaalikarjansa ruokkia kaiken mahdollisen keinoin, koska no, se on hemmetin tärkeää sille, että tässä tulee valituksi. Tosin vaaleihin on pari vuotta, ellei se keskusta kaada hallitusta tai joku muu puolue. RKPkin on hieman kai tässä hieman kritisoinut tätä käytäntöä. Itse asiassa se on aika mielenkiintoista, että RKP päättäisi kaataa hallituksen tässä vaiheessa, mutta sillä on vähän seuraavissa hallituksen ongelma, kun jos perussuomalaiset valitaan, kun ne inhoa pakkoruotsia. Mutta ehkä heitäkin on ruvennut vähän pelottamaan, mitä tulee tapahtumaan, varsinkaan rannikkoseudulla, jossa niiden kannatus, missä ruotsinkieliset käy töitä, että niin, onkohan tämä heillekin vähän liian kovaa. Mutta tämä on tietynlaista kuplaa, missä on. Tässäkin vasemmisto haukkuu myös, että vastuunkanto ja yhteistyötä tarvittaisiin niin kuin sinänsä. Mutta tämä tehtaiden sulkeminen ja muu, no, se on vain yksinkertaisesti tapahtuu, mikä on. Ainoa, mitä niin kuin sanoin, että Suomen ehkä pelastaisi automaatio lisääntyisi siinä määrin, että robotiikka ja muu vastaava tekisi, että meidän tehtaat olisi niin tuottavia, yksi työntekijä Suomessa olisi niin tuottava, että se yksinkertaisesti kattaisi ne kaikki kulut, mitä menee. Mutta nyt näyttää siltä, että tämä hallitus ei ainakaan kovin helposti ole antamassa periksi tässä asiassa, koska ne on omassa kuplassaan. Tässäkin mä oon katsonut, mitä nyt puhutaan. Jokaisella puolueella, aatteella, ideologialla, näkemyksellä, niillä poliitikoilla on omat asiantuntijansa. Ja ne on omassa kuplassaan ja sanoo, että tämä on totta. Niin kuin, jos ajattelet, että tosiasioiden tunnustaminen olisi viisauden alku. Mutta kaikki tunnustaa eri tosiasiat ja eri näkemykset. Joten ei sitä yhtenäistä näkemystä ei voi, koska kukaan ei ole yhtä mieltä faktoista, mitä meillä on. Tämä on se seuraus tässä tilanteessa. Mutta ainakin nyt, jos haluatte iloisia uutisia nähdä tässä jutussa, niin
ainakin se, että nyt tulee työläisiä lisää markkinoille. Aiemmin tässä puhuttiin sitä eläkeputken poistosta, että saataisiin lisää työntekijöitä työmarkkinoille, kun työläisissä tuntuu olevan pulaa. Ja nyt niitä määrä kasvaa koko ajan, että kai tämä hallitus jollain tavalla onnistunut tässä asiassa. Eli tämä keskustelu tulee jatkumaan. Mutta nyt muutoksessa voi olla se, mä oikeasti kiinnostaisi nähdä gallupit ja näkemykset, mitä on tapahtumassa. Koska nyt ne kuplat, mitä ne puolueet on luonut, ne on kohtalaisen kovina säilynyt jossain määrin. Niin kun mä katsoin niitä, niin kun esimerkiksi ne kansalaisaloitteessa Euroopan niin kun se elvytyspaketti, puhumattakaan siinä se bensavero, ei se ole saanut siellä allekirjoituksia enemmän. Ihmiset on vaan tympäntyneet, ne on vaan mennyt käpertyneet, eikä halua ottaa osaa mihinkään, ne on vaan niin tympäntyneet. Mutta missä vaiheessa se nukkuva puolue lähtee liikkeelle? Että nyt tarvitaan varma muutos. Tässä on jo niin kuin perussuomalaiset on hieman hukannut tätä, koska ne on kämmennyt hieman asioita. Ehkä siitä tein jutun jossain vaiheessa. Mutta tämä on se tilanne, mikä siinä poliittisella kentällä ei ole uskottavia vaihtoehtoja. Poliitikot kyllä puhuu, mutta kansa ei usko niitä. Siis se liikkuva äänestäjä. Ja nämä nykyiset poliitikomme, jotka sanoin, on omissa kuplissaan hyvin vahvasti. Ne ei voi antaa periksi tässä vaiheessa, koska no, silloin heidän omat äänestäjänsä rankaisisi niitä. Ja nykyhallitus pystyy, niin kuin sanoin, saamaan velkaa niin kuin, no, ilmaiseksi suoraan sanottuna tällä. Ainakin korot on miinuksella, että ne maksetaan siitä, että keskuspankki että ottaa velkaa. Eli tämä viivyttää tätä tapahtumaa. Mutta nyt se illuusio alkaa jossain määrin vähän särkyä, koska tulee tällaisia uutisia, että tehtäitä lopettaa ja no, tehtaan päälliköt puhuu tällaisia ja muita, niin se alkaa hieman rapauttaa sitä kuvaa. Tietenkin oikeastaan kuplalta löytyy omat vastaistuset tälle, ja niin kuin ne poliitikot onkin on sanonut, että tämä puoluejohto on oikeassa, tehtaan päällikkö väärässä ja muita vastaava. Mutta kauan ne pystyy pitämään tätä sille liikkuville äänestäjille ja sille isolle massalle suomalaisille, jotka rupeaa katsomaan, että hemmetti, me maksetaan veroja, mutta nyt onko siitä verosta alkanut tulla taakka yrityksille, kun ne ei kestä tätä verotaakkaa, koska ulkomailla verotus on halvempi, ne on lähempänä päämarkkinoita ja niiden työntekijät on halvempia. No, Suomessa ei haluta saavutetusta edusta luopua, kunnes tajutaan, että kohta sulla ei ole mitään etua. Kohta sulla ei ole yhtään työpaikkaa. Ja siinä vaiheessa porukka rupeaa vähän ärtymään ja rupeaa ihmettelemään, että mitäs hemmettiä me tässä tehdään. Joo, että eletään mielenkiintoisia aikoja. Saa nähdä, särkyykö lumous tässä vaiheessa ja alkaako ihmiset havahtua, että mitä oikeasti ympärillä tapahtuu. Tässä kaikki.